Morjesta. Korpimiehet ja Team Leka. Vähän ampumatreeniä Sako Shooting Centerillä. Mille maistuu, pojat? Maistuu oikein hyvälle. Todella hyvältä. Molto bene. Kervisellä on kerrankin oikein värinen ase. Millään mulle on väliä kuin värillä. Ja tulta. Sano, kun oot valmis, niin saa. Valmis. Ja tulta. Onko ampuja valmis? Joo. Ampuja valmis. Tulta. Hyvä. 7. Ja hyvä. Itse alkoi heti tota niin sykemmäiseen kun taas. Seuraava. Vähän niinku aikaa vastaan. Heti alkoi himottaa. Helvetin hyvä tulos. Ihan selkeä myyrän tappaja. Kun meille tulee myyrän ongelma, niin me en tiedä, kelle soittaa. Joo, no, soita vaan. Mä en itse asiassa kuullut paljon mä ammun. Paljon mä ammun. Aurinko paistaa. Niin tekee. Vuosi 2018. Taas mennään. Sonia ja partiot koululla. Tervetuloa Etelä-Karjalan sotilas Marssille 2018. Portti on valmis. Valmis. Ja ei muuta kuin aletaan tuoda. Elikkä lähdetäänkö liikkeelle? Joo. Selvä. Meillä on muuten uudet. Niin täällä. Koski on kuollut! Kuollu!
savuheit! Entä savuheit? Panokset loppu. Minne päin? No sinne! Heitä, heitä! Ulos! Ulos! No niin jätkä. Kello 11, ollaan reilu 12 kilsaa tässä jalkotelta. Joo, kaunis yö on tulos. Tähdet loistaa ja kuumataan se reittiä. Kyllä, joutsen on lampi kankaalla alla tällä hetkellä. Me otin nyt tälle tielle sun tähän. Joo. Sitten tohon ja tosta tohon. Ottakaahan suklaata. Tää on laitettu tähän loppuun taas näitä rämpimisiä. Niin joo. Ottakaa suklaata. Ei pystynyt ottaa mitään. Viiskytneljä kilsaa täynnä ja matka jatkuu. Hyvä jätkä! Mäkin on niin. Ja tästä. Hei, nyt on aika tästä duunia jatkaa. Täältä tekee duunia. Annetaan happea. No niin, morjesta. Taas mennään. Tahkolla kohteessa numeroita hakemassa. Vähän erilainen keli kuin viime vuonna. No hiukan on joo. 4, 3, 2, 1, aja! Ja näin taputusten ja kannustusten kerran lähtee tämä suuri joukko liikkeelle ja näyttää, että kaikki mahtuu valla mainiosti tuohon aukkoon. Joo, Juha läks tonne. Joo, 120 kiloa saa työntää. Kyllä. Jamie. 10. Jamie. 8, yeah. 7, 6, 5, 4, sit mennään. 3, 2, 1 ja aja! Näin lähtee nopeasti tässä. Lähes 350 kyllä. No niin, tekaa huolta. Laitetaan tuossa nopeampia. Lähdetään ottaa kervistä kiinni.
täysin muta helvetti. Ihan. Mitä sitä ei tekisi, että saisi olutta. Näin se on. Äijä! Aika kova reitti oli. Hyvää! Jätin 10 kaveria siihen ajelkranille. Se meni hyvin. Perkele. Siellä on. Mikä tää? Siinä on kahden lenkin. Joo, kaks tällaista. Täällä ollaan. Jees! Taas kerran. Koko sakki. Oli kyllä tuskia taivaalla. Me vähän otaksuttiin, että se oli niin lientä jo silloin, kun me oltiin siellä. Oli kyllä, mitä se on ollut, kun kaikki kyllä, vetää. Oli kyllä tuskien taivaan, täytyy sanoa. Jos otti kuulta tämän, niin ajattelet tänne lähtöriivat tuntumaan. Niin... Toi on pasteista on siellä paikalla. Eli voidaan odottaa hyvää kisaa kaikille tänään. Ei hanskaa. Ei ilmeisesti maasto ei ole kostea tällä kertaa. No niin, 5 minuuttia lähtöä. Takakaaressa kiertää ja rata kiertää tuon tunnelin ylitse kiertäältä. Aurinko polttaa. Alkumon penkkaa pitkin niin sanottia tuolta stadionin takapuolessa sitten pihalle. Saattaa hiki lentää tänään. Tämä lähtö. Jotta kaikki menee turvallisesti. Antti tuossa kärki kilpailijoille tosiaan totesikin, että toivottavasti selvitään ilman haavereita. Вот это так.
Hyvä Mikko. Paina, paina. Onko akku? Onko akku? On. Sekä pyörä pystys. Kokis. Tippi. Riittääkö kolaa? Voisi ottaa lisää. Karajukeli. On jo, ja hita. Joo. Huoltako ihan hapoilta? Niin on. Oliko mulla tota, se keeli se yksi? Ja se on tos kiinni. Se on kiinni siinä. Patukkaa tossa. Ja sponsored by, mainontaahan ei sallita. Hyvä, tää on merkillistä. Siis tota ja tietenkin sponsorirahaa ei ole kuitenkaan loputtomia, että et kalliimpaa tavaraa ei voi tuosta. Mut hei, 45 kilsaa takana. Huolto toimii ja elämän myy. Nimenomaan. Ei muuta kuin ketju kireelle. Paina, paina. Sanot Kerviselle terveisiä, että tuttu reitti, nyt voi ajatella kamereen. Hyvä, sanotaan. Tässä oli paha kaatuminen, kun tultiin joka kerta. No mennään nyt, mullakin. Aika rajuta. Selvitty. Täällä ihan tyytyväinen, että hieno keli oli ajella ja huolto toimi erinomaisesti. Vai mitä Juho? Juu, lähes täydellinen. Kyllä. Epävirallisesti Suomen kovin huoltotiimi. Joo. Kerran tota, vedin tangon yli ja sellaista. Mutta eli ei se mitään, kiva oli kuitenkin. Legendaarinen OTB. OTB. Painaa! Viimeiset metrit! Näkyy jo maali! Hyvin tulee! Hyvin tulee! Anna mennä! Anna mennä! Painaa, painaa! Kaikki peli! Maali 200 metriä! Anna mennä! Hyvä! Hienoa! Hyvä Jani! Saavuttiin tänne Hossa kilpailukeskukseen. Joo, 14 tuntia on tehty matkaa kaikkinensa. Toki käytiin mökilläkin välissä. Käydään vähän syömässä ja kuitataan uimapatjat itselle. Nyt ollaan luontokeskuksella. No niin, Ville, saatiin numero. Tuliko mitään? Uimapatjat. Ei tullut mitään muuta. Ei tullut. Mikko! Tänne. Mitä? No niin! Ruokitehtävä alkaa aivan näillä nappaimilla. Toivotamme kaikille seikkailijoille oikein jälkeensä seikkailupäivää ja oikein jälkeensä seikkailijoille ja oikein jälkeensä seikkailijoille. Ja nauttikaa luonnosta, nauttikaa seurasta ja nauttikaa fiiliksestä. Vastikkainen Hossa tapahtuvan lähtö tapahtuu nyt! Arvaakin sen lähelle. Uimapatja. Meidän uimapatja on täältä perässä. Joo. Lostin Kainuu Lost-sarja käynnistyi juuri, ilmapatjat mukana. Aurinko paistaa ihan niin kuin aina Lostilla. Toinen patja vähän vuotaa. Ei haittaa. Kaunista täällä Hossossa. Joo.
oli ensimmäinen vesistöosuus siihen. Puhtaan makuista vettä on. Missä se kartta nyt on? Mikä on se kakkonen? Tää on tollanen suppa tossa, no tossa. Noin, pari rostia on haettu ja matka jatkuu. Joo, täällä porukka. Meillä on, meillä vedetään räpylöitä käteen. No niin, lähdetään kokeilemaan millä toi koskenlasku maistuu. Täältä näin pitää mennä, Mikko. Tuolta virtaa niitä sinne. Niin, niin, tässä näin. Tässä näin vaan. Tässä näin vaan. Kimes kiinni. Vasemmalla on kiipeltu tässä näin. Sitten tänne vasemmalla. Tuossa on kiipeltu oikein. Pyöräilymatko alkoi. Ei jumala auta. Kävi Klassinen tässä heti alkutaipaleella. Ville ajoi ees, käännyttiin hiekkatielle, just katoin karttaa, niin Ville jarrutti. Ajoin perään. Rengas menis oikeeks vanni. Joo. Nyt on paha tilanne. Huono paikka. Tossa se on se mutka, se pitäis saada niinku takas, takas. Ei tästä aio tulla hevon vittu. Joo, huoltoauto tuli ja toi meille tollasen Branik vihreä kiiturin. Siinä on kolme maasto-ominaisuudet on ihan niinku huipussa. Kilpailu. Aika hyvä virtaus on. Moi, hyvä Jani. Siitä tullu. No niin, nyt ollaan menossa kolmos rastille. Nelos rastille ja hienon harjun päällä täällä näin. Meikä vetelee edelleen täällä armeijan pyörällä täällä ja ei tää mitään herkkuu oo. Tossa tuli aika pitkä matka ja tuli, että kato. Ei tarvitse jatkaa matkaa. Korpimiehet on tää. Näin teijät tuolla syömässä. Täällä vintataan kohti viimeistä rastia. Ilta. Hyvä jätkät. Prologi ohi ja yhdessä jatketaan meidän
Näin sitä mennään yhtenä letkana. Näin mennään rappusia ylös. Sitten tulee polku, niin Juha, vasemmalle. Otahan ne hyvä pyöräilyhanskat tuot. Leimaus. Mennään Julmailla kyllä laitaa kohti Questiä ja ilmeisesti kun köysi laskeutui, niin mentäis kanjonin yli, jos tiedäs. Maisemat on hulppeat ja kilikkoiset. Sitten ei muuta kuin tuonne alas, seuraille köyttä ja sitten Kelohongan kohdalla, mikä on menossa alaspäin oottelemaan. Joo, kiitos. Eihän tässä hanskoja tarvi. On ne taskussa. Eihän tässä visiä hanskoja tarvi. Ei tarvi. On taskussa. Ei käsiä poleille. Ei. Yksi pykälä alemmaksi. Sitten vielä otan jalkoja vähän alemmaksi ja istutu paljon jatkan varaa. Jala eteen. Korpimiehet tulee! Sieltä tulee Mikko. Täällä painetaan Julmailkyn kanjonin alas ja tossa on silta ja sillan ylitys ja pikkasen kivikkoinen on reitti, mutta koitetaan olla taittamatta nilkkoja. Hito hienon näköiset mestat on kyllä. Oli mahtava rasti äsken. Laskettiin tän kanjonin yli vaijeriliukuja. No niin, nyt mennään sillan yli. Fiilistellään vähän maisemia. Aika jyrkän näköinen nousu tiedossa. Mikko tulee sieltä. Nyt on pikkasen teknisempää maastoa. Putos joku ton. Pikkusen on joo. On sellas niinku pääkokoista kiveä. Ja... Katsotaan, tossa on vähän juurakkoa. Onneksi Tohonen sanoi, että sen toinen nimi on tekninen. Ei meillä ole mitään hätää. Joo. No. Nyt alkaa vähän niinku... Ei täältä pääse kyllä kuin yhdellä tavalla pois. Näkee, että alkaa matka painaa. Meni heti. Tarkoitus. Löytykö? Häh? No niin Ville, missä se ollaan? Rastel 19, värikallio. Lain suojaama paikka. Hieno paikka. Ajellaan niinku vetten päällä. Tällaista kuin koko loppumatkan. Sieltä saapuu Ville. Ei pysty ajaa. Ville. Maisemat on komeat ja... Ja miehet puustu. Niin. Rasti numero 22, kas tää oli. Se on nyt haettu ja... Matka jatkuu kohti... Melontaa, eikö niin? Kyllä.
ollaan tää Melonta rastille. Aika reilusti voitettiin, varmaan yli 5 minuuttia. Tultiin tollasen yhden harjun yli tuolta ja kannettiin vähän kanoottia. Mikko lähti hakemaan tosta saaresta rastia just ja kohta se tulee sen, niin jatkamme matkaa. Elämä hymyilee ja sissitoiminta kiinnostaa. Kyllä. No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia teille ja turvallista matkaa. No niin, Melonta rasti suoritettu. Matka jatkuu. Uimapatia ylityksessä kohti ja Mikko pumppaa uimapatioon ja tonne pitäis mennä. Näin olisi viimeinen vesistöylitys suoritettu. Ei ole enää kuin yksi rasti ennen maalia. Olis maali. Joo. Hyvä Ville! Hyvä Mikko. Yes. Maalis olla. Yes. Hyvä korpimiehet! Hienosti jätkät loppuun asti! Hyvä! Hyvä! Hyvä Jani, hyvä Juha! Hienosti! Yes! Yes! Hyvä jätkät! Hyvä jätkät! Yrjö tulee! Tulee suoritus! Tulitte kovaa ton lopu. Yes. Kaikki jatket maalissa. Yes. Yes. Hyvin meni tää päivä. Ei voi olla kuin tyytyväinen. Tää oli hieno päivä. Tämä on optimaalinen suoritus meiltä. Hienoa. Hienoa jatket. Menee yhtä kuvaa. Tää on tää sosiaalisen median tähtien elämää. Oliko lasit päässä? Niin, identiteettisuoja. Noin kannattais petää joku musta maali. No niin, tulkaas tänne lähemmäs. Lähemmäs kaikki. Otetaan sitä lähemmäs. Ryhmähalli. Mörkö mukaan. Olipa hiljainen hetki. Kaikilla pysyy pokeri, tää on ihan uskomaton. Kaikilla kunnioituksella mulla on joskus vähän vaikea ottaa vakavasti näitä Mikon ohjaushommia.